Joo, eli lähdetään sitten liikkeelle johdatus permakulttuuriin, eli tosiaan tässä nyt sitten ehkä semmoinen puolitoista tuntia menee ja toki saa matkan varrella kysyäkin, tosin huomioiden sitten se, että äänesi joutuu sitten tähän nauhoitukseen mukaan, mutta et nythän oli se idea, että meillä on sitten keskiviikkona on tämä Permapiirit myöskin kello 6, ja mikä on tämmöinen niin kuin avoin permakulttuurikeskustelupiiri, niin sielläkin voidaan tavallaan, tai voidaan sitten keskustella näistä teemoista, mitä tänään puhutaan, mutta toki voi tässäkin esittää kysymyksiä, niin hihkukaa sieltä. Mä en tosiaan nyt näe teitä tässä esitystilassa. Mutta joo, mä esittelen sitten itseni myöskin, niin tosiaan Erkki Pöytäniemi ja koulutukseltani on agronomi ja mä oon työskennellyt luomun parissa koko aikuisikäni, eli lähdin silloin nuorena opiskelemaan maataloutta ihan luomumielessä noin suhteellisen niin kuin idealistisista maailmanparannuslähtökohdista. Ja luomun parissa työskentelen edelleen, tosin olen ajautunut vähän sitten niin kuin siinä bisnespuolelle, että mä toimin niin kuin luomuviennissä silleen vieläkin osa-aikaisesti sanotaan nyt sitten, ja toisen osan aikaani parannan maailmaa. Ja 2014, eli nyt runsas 10 vuotta sitten, ostettiin täältä Karjalohjalta maata, ja sillä ajatuksella vaimoni Marja Nuoran kanssa, että lähdetään täällä sitten kehittämään tämmöistä kestävämpää ja omavaraisempaa elämäntapaa permakulttuurin periaatteen ja inspiroimana. Ja silloin niihin aikoihin sitten kävin itse tämän PDC-kurssin, Permaculture Design Course, permakulttuurin suunnittelukurssi, niin Ranskassa. Se on tämmöinen 2 viikon kurssikokonaisuus, jossa nyt sitten jo aika hyvin pääsee jyvälle siitä, mitä permakulttuuri on. Ja sitten jonkun aikaa sen jälkeen lähdin suorittamaan tätä permakulttuuridiplomia, joka kesti sitten monta vuotta saada se valmiiksi, mutta tänä keväänä se nyt sitten vihdoin tuli valmiiksi. Ja sitten siinä sivussa kiinnostuin myöskin tästä sosiokratiasta tämmöisenä niin kuin hallintomallina ja yhdessä toimimisen mallina, jossa kaikkia kuullaan tasavertaisesti, eli mitenkä sitä maailmaa nyt sitten parannetaan yhdessä. Ja no sitten pääsin tai jouduin Permakulttuuriyhdistyksen hallitukseen 22 ja sitten 23 lähtien olen ollut siellä sitten puheenjohtajana. Ja sitten on myöskin tämmöisessä Nordic Permaculture Academyssä, joka on nimenomaan tämän permakulttuuridiplomin tekemiseen, tai niin kuin niille, jotka haluaa suorittaa permakulttuuridiplomin, niin se on niin kuin tämmöinen instanssi, jossa sen voi tehdä, ja on nykyään siinäkin sitten aktiivi niin sanotusti keskuspiirin jäsen ja aloittamassa niin kuin mentorointia, joka tarkoittaa sitä, että jos on käynyt PDC:n ja haluaa tähän diplomipolulle ja haluaa sen tehdä suomalaisen mentorin kanssa, niin minä olen sitä sitten jatkossa tarjolla. Tuossa on joitakin noita nettisivuja, meidän oma Isorvokkiniitty kotisivut, Permakulttuuriyhdistyksen kotisivut, tämä Nordic Permaculture Academyn kotisivu, ja sitten Sosiokratiaa kaikille kertoo sitten siitä sosiokratiasta. Ja tosiaan tämä Isorvokkiniitty niin on tämä meidän paikka, missä nyt sitten tätä permakulttuuria ollaan kehitelty, ja mä tuossa pikkusen enemmän siitä kerron tässä matkan varrella tai luennon aikana, että mitä täällä on tehty, mutta tuossa on nyt vähän näitä pääasioita lueteltu, että tämä oli tyhjä tontti. Täällä ei ollut kuin metsää ja peltoa. En nyt voi sanoa, onko se suositeltava tapa muuttaa maalle. Ehkä helpompaa, jos ostaa paikan, jossa on jo rakennuskantaa, mutta kuitenkin rakennettiin tämmöinen saviolkipaalitalo, eli mahdollisimman luonnollisilla materiaaleilla, ja pyrittiin mahdollisimman paljon energiaomavaraisuuteen, ei olla verkossa.
niin kuin tuossa talon katolla näkyy, että siellä on sekä sähköpaneelit että aurinkopaneelit että aurinkokeräimet ja sitten meillä on pieni tuulimylly tuolla mäen päällä. Ja sitten tietysti tämä viljelypuoli, jossa pyrkimyksenä on ruokaomavaraisuus, toki ollaan siitä hyvin kaukana, se ei olekaan niin helppo. Tavallaan energiaomavaraisuus on niin kuin tekninen kysymys, mutta ruokaomavaraisuus on sitten jo paljon vaikeampi juttu, eikä ehkä edes mielekästä niin kuin siihen täydellisesti pyrkiäkään, että ehkä pitäisi puhua tämmöisestä niin kuin kylävaraisuudesta ja paikallisuudesta enemmän kuin siitä, että yksittäisen kotitalouden tarvitsisi olla omavarainen mitenkään. Eli siihen liittyen tietysti puutarhaviljelyä, sitten meillä on metsäpuutarhaa täällä istutettu, sieniviljelyä, siitakkeita ennen kaikkea, mehiläishoitoa, tällä mehiläisempää mehiläishoitoa teemalla, joka on mennyt sitten vähän tähän mehiläisten villiinnyttämiseen. Ja näihin teemoihin liittyen on sitten pidetty täällä kursseja ja työpajoja ja tietysti nyt sitten on, viime vuonnahan meillä oli Koroisilla Turussa oli suomenkielinen PDC, jossa oltiin Marjan kanssa molemmat opettamassa ja nyt tosiaan on syksyllä alkamassa Espoon työväenopistossa PDC-kurssi, jossa ollaan nyt sitten myöskin opettamassa ja ollaan se suunniteltukin Marjan ja Henna Jämsän kanssa pääasiassa. Ja joo, eli johdatus permakulttuuriin, mitä se on, ihan lyhyesti voisi kuvata, että tämä on vähän tämmöinen slogani ehkä, mutta kestävää suunnittelua luonnon kanssa. Eli permakulttuurin juuret on 70-luvun Australiassa ja siellä on silloin niin kuin tämä sana muodostui Bill Mollisonin ja David Holmgrenin yhteistyönä ja alun perin siinä oli fokus hyvin paljon viljelyssä ja maataloudessa, että se tuli oikeastaan alun perin permanent agriculture sanoista niin kuin lyhenteenä, mutta jostakin 80-luvulta lähtien niin kuin ymmärrettiin, että niin kuin tämä tavallaan kysymyksen asettelu täytyy olla paljon laajempi ja nykyään permakulttuuri ymmärretään niin kuin pysyväksi kulttuuriksi, permanent culture, joka ollaan muuten kun nythän on tänä kesänä täällä Karjalohjalla nämä Ikielo uudistavan elämäntavan festarit, eli jotka on niin kuin permakulttuurifestarit, niin se ikielo on oikeastaan meidän yritys suomentaa permakulttuuri-sana suomeksi, ikielo, pysyvä kulttuuri, niin siitä on tavallaan niin kuin kysymys. Ja Bill Mollison kirjoitti, toki siinä oli muita mukana siinä kirjoittamisessa, niin tämä Designers Manual, joka on eräänlainen permakulttuurin käsikirja tai jotkut sanoo raamatuksikin, mutta ei ehkä se kaikista helpoin kirja lähtee liikkeelle tutustumaan permakulttuuriin, mutta käsikirjana ihan mielenkiintoinen. Ja sitten on tämä David Holmgrenin paljon myöhemmin kirjoittama Permaculture Principles and Pathways Beyond Sustainability, joka on ehkä niin kuin helpommin luettava kirja, toki se on englanniksi, että sitä ei ole suomennettu mutta suomeksihan meillä on ikävä kyllä aika vähän kirjallisuutta tarjolla. On se Riikka Kaihovaaran no anteeksi, nyt tulee oikosulku. No mä sanon sen myöhemmin, kun tulee Se mieleen. on se riippumaton puutarha. No aivan, se juuri, riippumaton puutarha. Ja sitten on tämä Aikidoa luonnon kanssa, jota ei kyllä löydä mistään, tai antikvariaatista ehkä, mutta ei edes oikein kirjastoissa tahdo olla. Mutta toki tuolla Permakulttuuriyhdistyksen sivuilla on nyt jonkun verran materiaalia. Mutta tietenkin täytyy muistaa, että nämä kaksi kaveria, Bill Mollison ja David Holmgren, on yleensä ne, jotka mainitaan, mutta tokihan permakulttuurin niin kuin kehittämisessä tässä vuosikymmenien aikana on lukuisia ja melkein lukemattomia niin kuin muita ihmisiä ja ehkä nyt ihan alusta astikin
unohtuu se, että se Designers Manual, niin siinä oli kaksi muutakin tekijää sen kirjan synnyttämisessä kuin Bill Mollison, oli Andrew Jeeves ja Rennie Miasley. Mutta sitten on muita keskeisiä hahmoja, Rosemary Morrow, joka on kehittänyt nimenomaan niin kuin permakulttuurin opettamista ja toiminut paljon kolmannessa maailmassa ja pakolaisleireillä ja niin poispäin Australiasta. Hänkin, Morag Campbell, samoin Australiasta tunnettu permakulttuurin kehittäjä, Luby McNamara Englannista, joka on kirjoittanut tämän People and Permaculture, eli niin kuin laajentanut permakulttuurin käsitettä niin kuin ihmisiin, tähän sosiaaliseen puoleen, kulttuuriseen puoleen. Tällainen toinen kirja on tämä Cultural Emergence, kulttuuriemergenssi. Toby Hemenway, tunnettu ehkä parhaiten tästä niin kuin urbaanista permakulttuurista. Masanobu Fukuoka ehkä nyt ei itse tiennyt ole edustavansa permakulttuuria, mutta hän on siis tämmöinen japanilainen, joka niin kuin kehitti tämmöistä, voisiko sanoa, tai hän kutsui sitä itse do nothing viljelyksi, eli tavallaan tämmöistä kestävää niin kuin luonnon matkimiseen perustuvaa viljelysysteemiä. Ja niin poispäin, että näitä on toki näitä hahmoja paljon, jotka on permakulttuuria kehittänyt. Ja ehkä se, niin kuin mikä oli taustalla silloin, kun permakulttuuria lähdettiin kehittämään, tai olikin, niin oivallus siitä, että meillä on kasvun rajat, eli jotkut ehkä muistaa tämän kasvun rajat-raportin, joka julkaistiin 1972. Ja mä oon itse ollut silloin 12-vuotias ja mä kuitenkin muistan sen kohun tai uutisoinnin, minkä se silloin aiheutti. Ja sitten tietysti me kaikki tiedetään, että tälle kirjalle ja tälle raportille on vuosikymmeniä tavallaan naurettu tai pidetty naurettavana, että tämmöisiä asioita pitäisi ottaa huomioon. On porskutettu eteenpäin, niin kuin ei mitään rajoja tarvitsisi olla resurssien käytössä. Ja tietysti se, että mitä tämä kuva tässä kuvastaa, tämä fossiilienergiaan perustuva maailma, että tavallaan annetaan se mielikuva, että tämä meidän niin kuin materiaalinen hyvinvointi perustuu siihen, että me yhtäkkiä jo tässä historian vaiheessa tultiin paljon viisaammaksi kuin mitä ihminen on aikaisemmin ollut, mutta ennen kaikkea se liittyy siihen, että meille tuli toki joidenkin oivallusten kautta niin käyttöön puoli-ilmaista energiaa ja siihenhän tämä koko kupla, missä me eletään, niin loppujen lopuksi perustuu. Ja nyt tietysti aletaan oivaltaa paitsi, että ne resurssit ei ole loppumattomia, niin myöskin se, että niiden resurssien käyttö ja ennen kaikkea tämä fossiiliresurssien käyttö aiheuttaa ei-toivottuja sivuvaikutuksia. Eli nämä kysymykset oli siinä Bill Mollisonin ja Holmgrenin ja kumppaneiden ajattelun taustalla: fossiilisten polttoaineiden käytön seuraukset, ympäristökriisi, väestönkasvu ja sen vaikutukset luonnon monimuotoisuuteen, tarve uusiutuvien luonnonvarojen käyttöön. Myös ihminen on luonnonlakien alainen. Ja se kysymys siitä, että miten me tästä niin kuin siirrymme semmoiseen maailmaan, jossa nämä kysymykset on otettu huomioon ja ehkä niin kuin yhtenä, ei ainoana, mutta niin kuin oleellisena kysymyksenä tämä energy descent, sanottaisiin englanniksi, tämä energialaskeutuminen, nyt on hassu sana, mutta ehkä joku keksii siihen paremman. Eli David Holmgren kysyi niin kuin tätä, että tämä tavallaan niin kuin esittää meille kysymyksen, että minkälaiseen tulevaisuuteen uskot. Ja siinä voi nähdä niin kuin nämä vaihtoehdot. Tässä nyt kuvataan tätä energiakäyttöä tässä, jokahan on ollut niin kuin ihmiskunnalla kymmeniä tuhansia vuosia lähestulkoon vakio.
kunnes se teollisen vallankumouksen aikaan sitten ensin hiilen voimalla ja sitten ennen kaikkea öljyn voimalla niin lähti eksponentiaaliseen kasvuun. Ja tämä eksponentiaalinen kasvuhan me voidaan nähdä niin kuin monissa asioissa, jotka leimaa nykyaikaa. Jos katsotaan vaikka muovin tuotantotilastoa, niin no sehän alkaa vielä myöhemmin, vasta 50-luvulta, mutta siinä on niin kuin hurja eksponentiaalinen kasvu. Ja jos se jatkuu samaa rataa, niin ehkä me ei sitten muuta ollakaan enää kuin muovia kohta. Mutta joka tapauksessa niin se kysymys siitä, että minkälaiseen tulevaisuuteen uskot, ja tämä high-tech-vaihtoehto tässä niin kuin kuvastaa uskoa siihen, että näillä niin kuin teknologisilla innovaatioilla, johon nyt kuuluu tänä päivänä tekoälyt ja tota, sanotaan jotain niin kuin ehkä Elon Musk edustaa tietyssä mielessä, että me voitaisiin vaikka muuttaa Marsiin tai mitä vaan, mutta kuitenkin, että niin kuin usko siihen, että näillä teknologisilla innovaatioilla me ratkaistaan nämä ongelmat niin kuin aina ennenkin on ikään kuin ratkaistu, jos se nyt on tottakaan, mutta ja sitten tämä vihreä siirtymä ehkä edustaa niin kuin sellaista ajatusta, että me pystytään siirtymään semmoiseen kestävään talouteen, jossa me käytetään uusiutuvia luonnonvaroja, uusiutuvaa energiaa ja niin poispäin. Ja sillä tavalla pystytään säilyttämään suunnilleen nykyinen energiakäytön taso ja niin ollen nykyinen elintaso ja elämäntapa. Eli siihenkään ei niin kuin sisälly mitään kovin radikaalia, vaan uskotaan, että me näillä, jotka myöskin on viime kädessä teknisiä ratkaisuja, mutta ehkä vähän hillitympiä, niin pystytään selviytymään tästä. Ja sitten siinä on tämä matalan energian maailma, tämä energy descent on nyt oikeastaan niin kuin se, mitä permakulttuuriajattelu pitkälti edustaa, että meidän täytyy siirtyä sellaiseen elämäntapaan, jossa me käytetään vähemmän energiaa, koska sellaisia energialähteitä kuin öljy ei ole näköpiirissä, ellei me nyt sitten saada joku fissioenergia onnistumaan, mutta että niissä joka tapauksessa on sellaisia haittavaikutuksia, mitä me ei kaikkia, no osa me pystytään näkemään etukäteenkin, mutta ehkä todennäköisesti kaikkia ei pystytä näkemään. Et meidän pitää kerta kaikkiaan niin kuin siirtyä matalan energian maailmaan, ja sitten tietysti meillä on sekin mahdollisuus, että mikään näistä ei onnistu, vaan tästä seuraa romahdus. Niin tätä voi nyt sitten itse kukin miettiä, että mihinkä uskoo, mutta ehkä se permakulttuuripiirissä niin kuin se ajatus on se, että meidän pitäisi osata siirtyä tähän matalan energian maailmaan, mikä ei tarkoita sitä, että me siirrytään jonnekin antiikkiin, vaan koska me loppujen lopuksi kuitenkin tiedetään maailmasta paljon enemmän kuin mitä 100 tai 200 vuotta sitten tiedettiin. Että totta kai meillä on niin kuin valtava määrä tietoa, mitä me voidaan hyödyntää tämän siirtymän aikaansaamiseksi, mutta joka tapauksessa niin on hyväksyttävä se, että semmoista halvan energian määrää, jonka varassa ollaan eletty, ei ole. Ja no sitten tässä yhteydessä esitän vielä tämän ganhilaisen sosiaalisen muutoksen mallin, joka mulle ainakin niin kuin kertoo tavallaan tai niin kuin asettaa vähän niin kuin viitekehykseen sitä, että miten ainakin ne ihmiset, jotka on jollakin lailla huolissaan maailman tilasta, tietysti ehkä kaikki ei ole, mutta että tässä kolmiossa meillä on tässä ylävasemmalla tämä niin kuin haasta sitä, mikä ei toimi. Eli maailmahan on täynnä epäkohtia, joita vastaan me voidaan kapinoida ja pitääkin kapinoida. Ja sitä edustaa nyt joku elokapina tai Greenpeace tai Black Lives Matters, Me Too-liike ja moni muu. Että niin kuin näitä tämmöistä aktivismiahan on paljon ja se on hienoa, että ihmiset reagoi siihen että asiat on väärin. Mutta sitten kuitenkin niin ehkä jossakin vaiheessa on niin kuin yksilötasollakin hyvä siirtyä
niin kuin unohtamatta sitä haastamista nyt kokonaan tietenkään, niin siirtyä tämmöiseen niin kuin rakentavaan vaiheeseen, eli rakentamaan sitä maailmaa, jonka on toteuduttava. Että meillä on toivottavasti, tai meidän itse kunkin on hyvä ajatella sitä, että niin kuin minkälainen tämän maailman pitäisi olla ja mitä minä voin tehdä sen eteen, että maailma menisi siihen suuntaan. Kukaan meistähän ei voi näitä kysymyksiä yksin ratkaista, mutta voidaan ainakin yrittää toimia siihen suuntaan. Ja tämmöisiä liikkeitä tietysti on paljon mulle henkilökohtaisesti silloin kun lähdin luomua kehittämään 80-luvulla, jolloin luomun tilanne oli hyvin erilainen kuin se tänä päivänä on, niin se oli sitä maailman rakentamista. Permakulttuuri on varmasti sitä sosiokratia, transition network, eli suomeksi siirtymäliike, jossa niin kuin lähdetään ehkä vähän niin kuin urbaaneimmista lähtökohdista, mutta halutaan niin kuin siirtää meitä ihmisiä ja meidän elämäntapaa niin kuin kestävämpään suuntaan. Ekokyläliike pyrkii siihen, ja taas moni muukin, jota ei ole tässä mainittu. Ja sitten kolmantena pyörylänä tässä on tämä sisäinen muutos, eli loppujen lopuksi nämä asiat ei tapahdu, ellei me itsekin muututa. Se, miten me toimitaan ulkoisesti, niin se riippuu siitä, mitä meillä on, mitä meillä sisäisesti on, mitä me ollaan, mitä me ajatellaan, miten me nähdään maailmaa, että sen voisi niin kuin verrata siihen, että kun kasvit kasvaa, se on niin kuin se näkyvä, mikä tapahtuu juuri nyt alkukesästä ja koko kesänkin tietysti, että kasvit kasvaa ja satoa muodostuu ja niin poispäin, niin sehän riippuu siitä näkymättömästä, mikä on siellä pinnan alla, mitä voimaa se maa antaa sille kasville, kuinka elävää se maa on, kuinka hyvässä kunnossa se maa on tai ei ole, niin se, se, niin kuin, se vaikuttaa siihen, mikä ilmenee sitten maanpinnan yläpuolella. Ja tässä on vähän sama asia, että se mikä meillä on sisäinen maailma, niin se tietenkin vaikuttaa siihen, miten me maailmassa toimitaan. Jos ei me ihmisinä ylipäänsä ja yksilöinä niin pystytä muuttumaan, niin ei maailmakaan muutu. Ja tässä on tietysti monia liikkeitä sitten taas, ja jos haluaa nyt vaikka filosofisemmasta näkökulmasta näitä tarkastella, niin on ekofilosofiaa, syvä ekologiaa ja niin poispäin, erilaisia ajatussuuntauksia sillä puolella. Sitten ehkä niin kuin ihmiskeskeisemmät on tämä, esimerkiksi tämä väkivallaton vuorovaikutus, nonviolent communication, NVC, joka, joka niin kuin kertoo meille, että miten me voidaan ihmisten kesken toimia. Sosiokratia osittain myöskin kertoo sitä samaa tarinaa ja monia muita, mutta jotta me päästään tässä niin kuin kokonaisvaltaisesti rakentavasti eteenpäin, niin nämä kaikki kolme pyörylää täytyy toimia ja niin kuin näkyy, ne on tuossa vähän päällekkäin ja voidaan tietysti ehkä kysyä noin teoreettisesti, että mitä tuossa keskellä on, missä ne kaikki leikkaa toisiaan, että mitä siellä sitten on, mutta se, mikä mua on aina niin kuin miellyttänyt henkilökohtaisesti, semmoiset niin kuin liikkeet, jossa niin kuin ajatellaan sekä sitä voisiko nyt sanoa henkistä puolta tai sisäisen muutoksen puolta, filosofista puolta, mitä sanaa nyt haluaa käyttää, niin, ja samalla toimitaan, ettei myöskään auta kauheasti uppoutua pelkästään henkimaailman asioihin, jos ei sillä ole käytännön seurauksia, tai niin kuin, että jos ei se niin kuin ilmene niin kuin siinä, mitä itse kukin käytännössä tekee. No, ei sivu suostu vaihtamaan. No niin. Mutta tosiaan permakulttuurin määritelmiä, tämä on sikäli aina kun kysytään, että no mitä se permakulttuuri on,
niin siihen on vaikea vastata, koska siihen ei ole mitään niin sanotusti virallista vastausta, että ei ole mitään yleisesti hyväksyttyä määritelmää, mitä permakulttuuri on. Mutta tässä on muutamia lausahduksia permakulttuuritoimijoilta. Tässä ensimmäinen on David Holmgrenilta. Tietoisesti suunniteltuja maisemia, jotka jäljittelevät luonnosta löytyviä malleja ja vuorovaikutussuhteita ja samalla tuottavat yltäkylläisesti ruokaa, kuituja ja energiaa paikallisiin tarpeisiin. No tämähän on nyt hyvin niin kuin tämmöinen tuotanto, viljely, öö, orientoitunut määritelmä. Toki David Holmgren itsekin kirjassa laajentaa tätä permakulttuurin niin kuin käsitystä paljon tästä määritelmästä minun mielestä. Ähm, Permakulttuuri tarjoaa keinoja suunnitella ihmisen elinympäristöä tavalla, joka on sopusoinnussa luonnon kanssa. No, eli tässä tulee nyt tämä, niin kuin permakulttuurissa on kuitenkin kysymys ihmisestä ja siitä, miten me tullaan täällä maailmassa toimeen, mutta niin, että me ollaan sopusoinnussa luonnon kanssa. Tietyssä mielessä permakulttuuri on kuitenkin aika ihmiskeskeistä. Miten käytetään systeemiajattelua ja suunnitteluperiaatteita minkä tahansa suunnittelemiseksi? Kaikki voivat oppia sitä. Ja tässä niin kuin tulee tämä systeemiajattelu mukaan, joka on niin kuin, jota ei ehkä niin kuin sanotaan käsitteenä niin hirveästi analysoida permakulttuurin piirissä välttämättä ainakaan silloin, kun sitä ollaan käytännössä tekemässä, mutta systeemiajattelu on permakulttuurin taustalla keskeisesti ja, ja nämä permakulttuurin niin kuin suunnitteluperiaatteet on oikeastaan niin kuin systeemiajattelua, systeemiperiaatteita. Jos lukee systeemiajattelukirjallisuutta, niin sielläkin niin kuin törmää siihen, tai niin kuin todetaan, että permakulttuuri on systeemiajattelu. Se on itse asiassa niin kuin systeemiajattelun primäärilähde siinä mielessä, että nämä permakulttuurin suunnitteluperiaatteet ei ole otettu mistään niin kuin systeemiajattelun kirjallisuudesta, vaan ne on permakulttuurin piirissä kehitettyjä systeemiajattelun periaatteita, jos näin sanotaan. Rosemary Morrow sanoo, minusta on vaikea määritellä permakulttuuria, koska se kattaa kaiken ihmiselon. Ja tämä on ehkä se niin kuin lopputulema, mihin ne, jotka niin kuin, sukeltaa permakulttuuriin niin kuin koko elämänsä osalta, niin sit siinä käy näin, että kaikki on permakulttuuria. Ja voidaan ehkä sitten vielä niin kuin ajatella niin kuin tätä määritelmää niin kuin tavoitteiden kautta voimaantua huolehtimaan itse omista tarpeistaan. Ja tämähän on niin kuin, ehkä niin kuin aika keskeinenkin ajatus niin kuin siitä, että meidän pitäisi ainakin osittain pyrkiä muuttumaan kuluttajasta tuottajaksi. Että meillä pitäisi olla niin kuin, nythän me kulutetaan asioita, joista me ei välttämättä ymmärretä mitään, ei ymmärretä mistä ne tulee, ei ymmärretä miten ne toimii. Me ollaan niin kuin täysin irrallaan siitä tuotannosta. Me ehkä työksemme tuotetaan jotakin, mutta luultavasti siinäkin tehdään niin pientä osaa siitä prosessista tai arvoketjusta, että me ei ehkä ymmärretä täysin sitäkään. Että ehkä niin kuin on vaan terveellistä niin kuin ihmiselle olla osittain tuottaja, osittain ymmärtää, mistä se, mitä me kulutetaan, vaikka nyt se ruoka, mitä syödään, niin mistä se tulee. Ja se on mielenkiintoista ajatella historiallisesti sitä, että nythän me ajatellaan kuluttamista ja kuluttajaa niin kuin siitä näkökulmasta, että se on joku, joka ravaa tuolla marketissa ja ostaa turhia tai tarpeettomia asioita tai ylellisyysasioita tai näin, mutta loppujen lopuksi niin kuin alun perinhan kysymys oli siitä, että mitenkä ihmiset saatiin irrotettua maasta, eli puhutaan teollisen vallankumouksen alkupäivistä Englannissa, niin siellä tapahtui tämä no, niin kuin,
siis maata omistamattomilta vietiin oikeus viljellä maata. Mulla on taas sana hukassa, mutta mikä ilmeni sitten täällä pohjoisessa isojakona, mutta Englannissa se oli huomattavasti radikaalimpi toimenpide, jossa niin kuin ihmiset, jotka oli, kun Englannissahan maanomistus on aina ollut hyvin keskittynyttä, mutta silloin 1800-luvun alussa kuitenkin ihmisillä oli oikeus viljellä maata, jolla he asuivat, mutta se oikeus heiltä vietiin, jotta heidät saatiin pakotettua teollisuuden palkkalistoille ja ostamaan ne perustarpeet, mitä he tarvitsivat. Eli heistä tehtiin työläisiä, joiden piti ostaa ruokansa. Siitä se kulutusyhteiskunta itse asiassa alkoi. Joo, eli se yhtenä näkökulmana sitten kasvattaa luonnonpääomaa tuleville sukupolville, mitä kertoo myöskin tässä oikealla puolella, että systeemi on kestävä, jos se täyttää omat tarpeensa kasvulle ja ylläpidolle, mutta tuottaa myös ylijäämää kehitystä varten. Eli silloin voidaan sanoa, että se kasvattaa luonnonpääomaa tuleville sukupolville. Tämähän on ikiaikainen periaate, mikä viljelijöilläkin on ollut, mitä niin kuin suomalainenkin viljelijä vielä puoli vuosisataa sitten tai sanotaan nyt vaikka 50-luvulla on vielä ajatellut niin, että hän haluaa jättää tilansa seuraavalle sukupolvelle paremmassa kunnossa, paremmassa viljelykunnossa ja paremmassa ylipäänsä kunnossa kuin millaisena hän sen itse sai. Ja siitähän ollaan tultu aika kauas siinä mielessä, että maatalous on jo vuosikymmeniä ollut sellaista, että se kuluttaa maata. Se on huonommassa kunnossa seuraavalle sukupolvelle kuin millaisena viljelijä sen itse sai. No tässä tulee nyt näitä permakulttuurin periaatteita ja keskeisenä siinä on nämä eettiset periaatteet, permakulttuurietiikka. Eli jos niin kuin ajatellaan, että permakulttuuri on suunnittelumenetelmä, niin silloin se ei vielä kerro paljon, mutta se on suunnittelumenetelmä, joka perustuu näihin eettisiin periaatteisiin. Eli kaikkea mitä suunnitellaan ja tehdään, niin peilataan näihin eettisiin periaatteisiin, jotka ovat huolenpito maasta, eli maa tarkoittaa niin kuin laajasti ottaen luontoa, huolenpito ihmisestä ja reilu jako. Eli tässä niin kuin näillä eettisillä periaatteilla niin kuin katetaan, jos ei kaikkea, niin aika iso osa siitä, mitä etiikan nyt tarvitsee kattaa. Tietysti jos joku on etiikkaa opiskellut, niin tietää, että se ei ole mikään hirveän yksinkertainen filosofian ala, mutta tässä ehkä silleen vähän ovelasti, niin näillä kolmella periaatteella lähestytään sitä etiikkaa eri näkökulmista. Eli huolenpito maasta pitkälti tarkoittaa sitä, että luonnolla on itseisarvo. Eli me ei suojella luontoa vain sen takia, että me ihmiset tarvitsemme sitä luontoa, mikä on tietysti ihan hyvä peruste suojella luontoa myöskin, mutta että luonto on itseisarvoinen ja sillä on niin kuin meistä riippumatta oikeus olla olemassa. Ja sitten huolenpito ihmisestä on tämä utilitaristinen etiikka, joka kertoo, että meidänkin tarvitsee täällä tulla toimeen. Eli huolenpito ihmisistä alkaa meistä itsestämme ja lähipiiristä ja siitä laajennetaan, mutta mielellään tietysti ajatellaan niin kuin ihmisiä kaiken kaikkiaan, mutta se ei ole vain niin kuin muista huolehtimista, vaan myös itsestä huolehtimista. Ja sitten reilu jako tuo tämmöisen, voisi sanoa niin kuin oikeudenmukaisuuteen liittyvän näkökulman tähän, että miten näitä resursseja jaetaan. Tämä kolmas periaate permakulttuurissa on ollut ehkä eniten niin kuin jonkunlaisen evoluution kohteena, koska Bill Mollisonin kolmas periaate oli
resurssien käytön ja väestönkasvun rajoittaminen. Mutta hän perusteli sen sillä, että niitä täytyy rajoittaa, jotta kaikille riittää. Se oli ehkä niin kuin periaatteena liian vaikeasti selitettävä, niin sitten jossakin vaiheessa kehitytään reilu jakoperiaate, fair share, ja sitten on myöskin puhuttu future care periaatteesta, että niin kuin huolenpito tulevaisuudesta voisi olla myöskin kolmas etiikka, mikä liittyy tuohon, mitä mä äsken sanoin, että meidän pitäisi niin kuin jättää maailma paremmassa kunnossa tuleville sukupolville kuin millaisena me se saatiin. Ja, ja sitten näiden ympärille tulee nämä suunnitteluperiaatteet. Näitä on toki permakulttuurin piirissä kehitetty muitakin, tai ensimmäinen paketti suunnitteluperiaatteita on siellä Mollisonin Designers Manual-kirjassa, mutta se ei ole näin selkeästi jäsennelty kuin se Holmgrenilla on, ja pitkälti ne on samat asiat, että yleensä käytetään tätä Holmgrenin 12 suunnitteluperiaatteen pakettia, ja nämä on tämmöisiä systeemiajatteluun liitettäviä periaatteita, että kun jotakin suunnitellaan, niin mitä meidän pitäisi ajatella. Ja tietysti meidän ei joka kerta, jokaisessa asiassa tarvitse ehkä ajatella kaikkia näitä 12 asiaa, mutta hyvä näitä on aina katsoa. Havainnoi ja vuorovaikuta. Havainnoiminen on tietysti keskeinen osa permakulttuuriajattelua. Niin kuin silloinkin, kun me esimerkiksi ostettiin tämä paikka ja tultiin tänne, niin me ei ensimmäisenä vuotena tehty juuri mitään. Eli niin kuin haluttiin nähdä vuoden kierto täällä. Ja sitten kun lähtee sitten vähän tekemään jotain, vuorovaikuttamaan ympäristön kanssa, niin siitä sitten tietysti myöskin havainnoidaan, että tämmöinen niin kuin palauteluuppi on siinä on niin kuin keskeinen siinä. Ja kerää ja varastoi energiaa, totta kai hankit tuotoksia, niin kuin sanoo sitä, että ei ehkä kannata hirveästi pistää voimavarojaan semmoisen tekemiseen, josta ei ole mitään hyötyä. Tietysti joskus niin kuin sen huolenpito maasta periaatteen takia sellaistakin tulee tehtyä, mutta lähtökohtaisesti niin jotakin satoa tuotoksia pitäisi saada siitä tekemisestä. Käytä itse sääntelyä ja ota vastaan palautetta. No tässä nyt on nimenomaan tämä palauteluuppi, eli kaikessa tekemisessä pitää niin kuin arvioida sitten sen tekemisen jälkeen, että miten se toimii, mitä voidaan tehdä paremmin, mitä voidaan kehittää. Käytä ja arvosta uusiutuvia luonnonvaroja ja palveluja, no, aika selvää. Älä tuota jätettä, myöskin aika päivänselvää, mutta ei aina kuitenkaan, että jos nyt ajatellaan vaikka mulle läheistä mehiläishoitoa, niin lähes kaikki suomalaiset mehiläisyhdyskunnat asuu styrokslaatikoissa, ja tuntuu, että ihmiset ei ajattele sitä, että mihinkä se styroksi nyt sitten joutuu, että eihän se ole se pesälaatikko ikuinen. Jos se olisi puuta, niin se lahoaa loppujen lopuksi, mutta jos se on styroksia, niin se on täällä ympäristössä mikromuovina. No, parhaassa tapauksessa se onnistutaan kierrättämään, mutta todennäköisemmin joku tikka koputtaa sen rikki ja se on mikromuovina pitkin ympäristöä. Suunnittele malleista yksityiskohtiin. Yhdistele, älä erottele, että mieluummin, no tämä periaate niin kuin sisältää sen ajatuksen, että jos ajatellaan niin kuin meidän tarpeista käsin, mitä funktioita me tarvitaan, vaikka nyt talon lämmittäminen, niin on hyvä olla useita tapoja tehdä se, eli useita elementtejä, joilla me se tarve voidaan tyydyttää, se funktio voidaan toteuttaa. Ja toisaalta niin on hyvä, jos jokaisella elementillä on useampi funktio, niin tällä tavalla me saadaan niin kuin rakennettua varmempia systeemejä, jotka ei ole niin kuin riippuvaisia niin kuin yhdestä asiasta tai toisaalta, jotka ei tuhlaa niin kuin resursseja siihen, että sillä jollakin
värkillä on vain yksi tarkoitus, että jos meillä on nyt vaikka jäätelökone tuossa keittiön pöydällä, niin se on tämmöinen niin kuin yhden funktion laite, äm, johon voi suhtautua sitten vähän skeptisesti, että onko se nyt oikeasti järkevää. Käytä pieniä ja hitaita ratkaisuja, tai mielellään niin kuin hypätä johonkin niin kuin valtaviin systeemeihin suoraan vaan otetaan rauhallisesti, mennään askel kerrallaan, käytä ja arvosta monimuotoisuutta, aika selvää, hyödynnä reuna-alueita, esimerkkinä tietysti esimerkiksi pellon ja metsän vaihettumisvyöhyke, joka on niin kuin paljon rikkaampi lajistonsa ja tuotantokykynsä puolesta kuin kumpikaan pelto tai metsä. Hyödynnä muutosta luovasti ja vastaa siihen. Että tämmöisiä periaatteita, ja tosiaan niin kuin sanoin, että on muitakin periaatteissa. Mollisonilla on ehkä, voi sanoa, että joitakin, niin kuin, mitkä ei ihan täysin sisälly näihin. Hemingwaylla on periaatteita. Sitten kun mennään tähän ihmiset- ja permakulttuurialueelle, Luby McNamaralla on iso kasapia periaatteita. Ja loppujen lopuksi on niin kuin hyvä huomata, että me kaikki toimitaan joidenkin periaatteiden pohjalta tietoisesti tai useimmiten tiedostamatta, mutta jotakin periaatteita meillä aina on, ja se on ehkä parempi kaivaa ne esiin ja olla tietoisia siitä, että mihinkä periaatteisiin meidän tai jonkun muun toiminta, tai jos joku kertoo, että tämä asia pitää tehdä näin ja näin, niin mihinkä periaatteisiin tämä puhuja sitten nojaa siinä, niin kannattaa kaivaa esiin. Ja no nythän siinä esittelykierroksella aika moni puhuu puutarhahoidosta, ja se on tietysti niin kuin tämä viljelypuoli yksi keskeinen osa permakulttuuria, ja ehkä niin kuin permakulttuuri on niin kuin siitä suunnasta, siitä vinkkelistä voimakkaasti lähtenyt liikkeelle, mutta toki niin kuin, tänä päivänä permakulttuurin oikeastaan ajatellaan kattavan aika lailla kaiken. Ja esimerkiksi siinä tilanteessa, kun tehdään, jos haluaa ryhtyä tekemään sitä permakulttuuridiplomia, joka tarkoittaa siis sitä, että tehdään 10 permakulttuurisuunnitelmaa, niin silloin niiden suunnitelmien pitäisi liittyä kaikkiin näihin tätä kutsutaan permakulttuurin kukkaseksi, eli tässä on nämä terälehdet 7 terälehteä edustaa kukin yhtä osa-aluetta, niin sitten niissä 10 suunnitelmassa pitäisi olla nämä kaikki jollakin tavalla edustettuna. Eli maasta ja luonnosta huolehtiminen, se on tietysti nyt tätä viljelyä ja tuotantoa, rakennettu ympäristö, työkalut ja tekniikka, minkälaisia työkaluja voidaan kehittää ja suunnitella yleensä sitten näihin muihin tarkoituksiin. Kulttuuri ja koulutus tietysti on tärkeää, koska muulla tavallahan tämä tieto ei leviä. Terveys ja henkinen hyvinvointi, no terveys, tietysti ihan fyysinen terveys, henkinen hyvinvointi ehkä liittyen siihen sisäiseen muutokseen, mikä on tarpeellinen, että me pystytään ajattelemaan ja toimimaan eri tavalla. Rahoitus ja talous, sitäkin on tarpeen ajatella, mutta se ajattelu pitäisi varmaankin laajentaa siitä, miten nykyään ajatellaan, että puhutaan esimerkiksi tästä 8 pääoman muodosta, joista finanssipääoma on vain yksi. Eli meillä on paljon muitakin pääomia. No, mehän puhutaan usein henkisestä pääomasta, joka niin kuin tarkoittaa, että mitä me ollaan kerrytetty osaamista ja tietoa, mutta on tosiaan muitakin pääomamuotoja, joita me voidaan kerryttää ja jotka on huomattavasti vähemmän tuhoisia ympäristölle. Maaoikeudet ja yhteisö liittyen esimerkiksi siihen, että miten me eletään yhdessä, millä tavalla me päästään maahan käsiksi, jos halutaan viljellä ja halutaan niin kuin paikallista omavaraisuutta, niin se on vaikea toteuttaa, jos ihmiset eivät pääse resursseihin kiinni millään tavalla.
sen tyyppisiä asioita. Ja niin kuin tässä ulkokehällä näkyy kaikenlaisia sanoja, en tiedä missä määrin ne on luettavissa vielä, ne on niin pienellä, mutta tässä on kaikenlaista, mikä niin kuin sanotaan niin kuin kaikenlaisia hyviä juttuja, jotka voi liittää permakulttuuriin. Ne ei ole toki niin kuin millään tavalla permakulttuurin ähm, piirissä kehitettyjä välttämättä, vaan paremminkin adoptoituja permakulttuurin piiriin, että kaikkia näitä kun kootaan ja sitten lähdetään niitä kehittämään näillä permakulttuurin työkaluilla eteenpäin, niin kaikki se voidaan permakulttuuriin liittää. Ja tosiaan tuolla keskellä sitten nämä äskeiset permakulttuurin eettiset ja suunnitteluperiaatteet. No tosiaan permakulttuuri on suunnittelumenetelmä ja näitä niin sanottuja suunnittelumalleja on käytössä useita. Ne on monesti niin kuin hyvin samankaltaisia tai lähtee niin kuin samankaltaisesta logiikasta, eikä tämä nyt tokikaan ole mitään, mikä olisi permakulttuurin piirissä keksitty, vaan niin kuin, nämähän on niin kuin yleisiä suunnitteluperiaatteita, että lähdetään sieltä kartoituksesta, havainnoinnista, mukaan lukien niin kuin se, että mitä niin kuin asiakas, olkoon se sitten ulkoinen asiakas tai minä itse, niin mitä tarpeita ja visioita on ja mikä on se paikka, jos on niin kuin paikkaan sidotusta suunnitelmasta kysymys. Ja analysoidaan kaikki nämä asiat, eli se kartoituksen jälkeen siirrytään tähän analyysivaiheeseen ja siitä suunnitteluvaiheeseen ja toteutukseen. Ja tietenkin se ylläpito on myöskin suunniteltava ja sitten arvioidaan, että miten se on toteutus ja ylläpito onnistunut ja miten se toimii ja sitten voidaan korjata, twiikata siltä pohjalta ja niin tämä kiertää ympyrää. Ja tuossa oikealla sitten toinen niin kuin samantyyppinen malli, tai oikeastaan se on malli, jonka mä itse kehitin tuossa diplomityön puitteissa. Jotenkin se niin kuin vastasi sitä, miten minä sen ajattelin. Siinä on ne samat elementit, mutta se lähtee, ja moni muukin tästä Sadimet-mallistakin on semmoinen versio kuin Go-Sadimet, eli goals, mitkä on ne tavoitteet. Eli totta kai aina kun jotain suunnitellaan, niin jotakin tavoitettahan siinä on taustalla. Mutta tässä Voidimetissä lähdetään tästä visioimisesta, eli mikä on niin kuin se visio, jota ollaan toteuttamassa, se iso kuva. Ja sitten havainnoidaan ja analysoidaan ja sen jälkeen arvioidaan ja asetetaan tavoitteet. Siihen voi liittyä mission tarkoituksen asettaminen myöskin. Ja sitten suunnitellaan käyttäen permakulttuurin periaatteita, toteutetaan, ylläpidetään, arvioidaan ja otetaan vastaan palautetta ja korjataan suunnitelmaa. Eli tämmöisiä prosesseja tai malleja, työkaluja käytetään ja työkalupakissa on toki kaikenlaista muutakin, mitä ei tässä nyt tämän lyhyen niin kuin esittelyn aikana ehditä käydä läpi. Ehkä tunnetuimpina niin kuin vyöhykkeet ja sektorit, jos on niin kuin tämmöinen joku paikka, jota halutaan analysoida, niin on tietysti syytä katsoa silloin aurinkosektorit ja tuulisektorit ja vesisektorit ja niin poispäin, ja sitten vyöhykkeet, englanniksi zones, kuvaa sitä, että mihin, tai tavallaan niin kuin auttaa ajattelemaan sitä, että mihin mikäkin toiminto kannattaa sijoittaa, eli puhutaan 5 vyöhykkeestä 1–5 tai monesti 0–5, jolloin 0 on se, missä asutaan, ja 0–0 voi olla minä itse. Mutta se 1 on sitten se alue, missä päivittäin käydään. Että jos nyt vaikka ajatellaan viljelyasioita, että jos perustaa yrttimaan, eli semmoisen, missä nyt kasvaa vaikka persiljaa
tai minttua tai jotakin tämmöistä, mitä voi niin kuin päivittäin haluta hakea sitten ruoanlaiton yhteydessä, niin se olisi hyvä olla mahdollisimman lähellä ulko-ovea. Zone 2 on sitten semmoinen alue, missä on semmoisia toimintoja, jossa tarvii viikoittain käydä, ja Zone 3 ehkä sitten kuukausittain, ja 4 pari kertaa vuodessa, ja 5 on tämmöinen niin kuin alue, missä ei sitten olekaan hyötykäyttöä, vaan siellä käydään ehkä joskus katsomassa, että miten luonto siellä viihtyy tai miten luonto voi. Tota, ja on paljon muitakin työkaluja, mutta ne ei tosiaan ehditä nyt niitä käydä läpi sen tarkemmin. Sitten tosiaan ehkä vähän erilainen lähestymistapa tästä Luby McNamaran suunnitteluverkossa, jonka hän esittelee tässä People and Permaculture-kirjassa. Tämä soveltuu ehkä kaikista parhaiten tämmöisiin niin kuin sosiaalisiin, ihmiskeskeisiin suunnitelmiin, mutta kyllä sitä voi käyttää ihan missä suunnitelmissa vaan, ja se kuvastaa tai niin kuin, ehkä niin kuin paremmin niin kuin, tota, kuvaa niin kuin sitä, että miten me ihmisinä ajatellaan, että tämmöinen niin kuin suhteellisen lineaarinen suunnittelumalli, niin se tietysti voidaan kirjoittaa se suunnitelman lineaarisen mallin pohjalta, mutta todennäköisestihän sitä suunnitelmaa tehdessä meidän ajatukset poukkoilee vähän sinne sun tänne, ja tässä suunnitteluverkossa se sallitaan. Eli tässä on 12 tämmöistä kiintopistettä, ankkuripistettä, niin kuin englanniksi sanotaan, ja me voidaan oikeastaan niin kuin tilanteesta riippuen lähteä liikkeelle mistä vaan. Mahdollisesti meillä on visio, me voidaan lähteä siitä liikkeelle, mahdollisesti meillä ei vielä ole visiota, niin me voidaan lähteä vaikka ideoista liikkeelle, tai me voidaan tuon kiitollisuuden kautta miettiä niin kuin, miten me ollaan tähän tilanteeseen tullut ja mistä me voidaan olla kiitollisia ja miten tästä voisi mennä pohdinnan kautta eteenpäin, ja ehkä se visio syntyy sieltä. Että tästä voi niin kuin lähteä liikkeelle mistä kiintopisteestä hyvänsä ja hypätä sieltä mihin kiintopisteeseen hyvänsä. Ja niin kuin nämä kiintopisteet niin kuin apuina niin kuin ajattelun apuna, että tämmöisiä niin kuin asioita näkökulmia tässä kannattaa miettiä, jotta saadaan katettua se koko asia, mistä nyt sitten onkaan kysymys. Ähm, Ehkä vaikea hahmottaa, jos ei tämmöistä ole koskaan nähnyt tai tehnyt, mutta kun tätä pikkusen harjoittelee tämän käyttöä, niin ei oikeastaan välttämättä kauheasti muuta suunnittelumallia halua käyttääkään. Tämä vastaa niin hyvin sitä, miten ihminen ajattelee, ja antaa siihen niin kuin työkaluja kuitenkin pitää sitä niin kuin jäsenneltynä. Ja sitten tosiaan tämä kulttuuriemergenssi, joka kertoo niin kuin siitä, paitsi siitä sisäisestä muutoksesta, niin siitä meidän yhteisestä muutoksesta, ja mihin se voi, tai miten se voi johtaa uusiin asioihin, emergenssin kautta asioihin, joita emme pysty näkemään lähtökohtaisesti tai alun perin. No joo, siinä mentiin ehkä aika korkealentoisesti eri asioita, mutta nyt mä haluaisin niin kuin palauttaa meitä vähän maan pinnalle, ja ottaa nyt esimerkiksi tämän meidän Iso-Orvokki-niityn ja tämän mun diplomiprosessin, että mitä suunnitelmia siihen mun diplomiportfolioon sitten tuli. Ja mulla oli alun perin ajatuksena, ähm, että siinä on suunnitelmia siitä, miten me tätä Iso-Orvokki-niittyä kehitetään. Mä ajattelin sen niin kuin hyvin tämmöisenä paikkaan sidottuna suunnitteluportfoliona ja suunnitteluprosessina,
joka sitten kuitenkin muuttui, että sinne tuli sitten näitä ei-paikkaan sidottuja suunnitelmia myöskin, mutta nyt tässä mä esitän nämä mitkä liittyy Iso-Orvokki-niittyyn. Ensimmäinen suunnitelma oli tähän meidän vesisysteemiin liittyvä, eli nyt tosiaan kun katsotte tätä kuvaa, niin voitte kuvitella, että 2014 kun me tultiin tänne, niin tässä oli vain peltoa ja metsää, eli kaikki tämä, mitä näette, että täällä on istutuksia, teitä, rakennuksia ähm, ja niin poispäin, viljelyksiä, niin kaikki se on sen jälkeen syntynyttä. Ja tämä vesisuunnitelman, tämä lampisuunnitelman, ehkä se ensisijainen tarve oli saada kerättyä kasteluvettä jonnekin, mutta ja oikeastaan kun tämä on aika iso lampi, 40, 50, jopa 50 metriä ehkä niin kuin diagonaali, niin se matematiikka nyt oikeastaan tuli niin kuin siitä, että kuinka paljon kasteluvettä pitäisi pystyä varastoimaan, ja se on oikeastaan hämmästyttävän paljon, jos ajattelee tämmöistä niin kuin puolenkin hehtaarin viljelmää, tai sinänsä tämä alue, minkä tästä niin kuin näkee, mikä on niin kuin tämä peltoalue, missä on näitä istutuksia, on noin 1,5 hehtaaria, mutta totta kai täällä on sitten muitakin tarkoituksia, on virkistystarkoitus, niin kuin näkyy, siinä on jonkunlaista tämmöistä terassilaituria ruvettu rakentamaan, toiveena oli, että siellä voisi pulahtaa saunasta, ja sitten tietysti on tämä luonnon monimuotoisuus, näkökulma, että tämmöinen niin kuin vesielementti, joita on sitten tuossa niin kuin lisää, eli siinä on 3 pientä lampea myös kaivettu, mutta mitkä näkyy noina ulokkeina. Mutta tässä isossa lammessa se luonnon monimuotoisuuden kehittyminen on niin kuin silmiinpistävintä, että siellä nyt esimerkiksi tänä keväänä, mikä on nyt kai 4. kevät, niin tälle lammelle, niin siellä on tuossa saarekkeessa pesinyt Kanadan hanhi, jolla on nyt 6 poikasta tuolla, tavi, jolla taitaa olla 7 tai 8 poikasta. Telkkä on jossakin pesinyt, ei nyt varmaan tuossa lammella, kun se pesi jossakin kolossa, mutta se telkkä on siinä 1 poikasen kanssa. Ja sitten siinä käy kahlaajia ja muuta, niin jos niin kuin jo tälleen makrotasolla, näkyvällä tasolla on niin paljon näkyvissä tätä monimuotoisuuden lisääntymistä, siis eliölajeja, jota ei aikaisemmin tässä paikassa ollut, niin mitä siellä tapahtuu hyönteistasolla, pieneliötasolla, kasvitasolla, niin siinä on varmaan aika iso vaikutus. Eli se oli yksi suunnitelma. No sitten tuossa punaisen ympyrän kohdalla kuvataan sitten tai siinä on kysymys siitä energiasuunnitelmasta, tai oikeastaan sen energiasuunnitelman twiikkaamisesta, että miten me niin kuin, lähinnä talvikauden sähkökysymyksen ratkaisua haettiin siinä suunnitelmassa. Ja sitten kolmantena näitä oransseja palluroita, niin tämä oli tämä huolehtiminen mehiläisistä suunnitelma, eli mähän on alusta asti tietenkin, tai heti ensimmäisenä kesänä hankin mehiläisiä ja oli mielessä niin kuin tämmöinen luonnonmukainen mehiläishoito, joka sitten muuttui luonnolliseksi, tai mitä mä sitten rupesin kutsumaan mehiläisemmäksi mehiläishoidoksi ylälistapesissä, ja mitä mä oon kurssittanutkin 2016 lähtien joka kevät pitänyt mehiläishoitokursseja, ja se on sitten muuttunut vielä pitkälti niin kuin tämmöiseksi mehiläisten villiinnyttämisprojektiksi, minkä takia noita palluroita on tuolla pitkin maisemaa, eli siellä on esimerkiksi tuossa saunan vasemmalla puolella on tämmöinen pölkkypesä jalkojen päällä, niitä on täällä muutama lisää, mitkä mä oon hinannut tuonne puihin, ja sitten tuolla vasemmalla yläkulmassa, niin se kuvastaa sitä, että siellä on iso haapa, jossa melkein joka kesä on mehiläisiä. Ja sitten toki on näitä pesiä vielä, jossa sovellan tätä niin sanottua darwinilaista mehiläishoitoa, mihin ei nyt ehditä mennä sen syvemmin. Ja mikä sitten on seuraava?
seuraava suunnitelma oli sitten metsäpuutarha, mitä tämä vihreällä rajattu alue kuvaa, eli tuolta lähdettiin tuolta vasemmalta, eli pohjoisen puolelta ensin tekemään tuulensuoja-aidan, että sitten siellä näkyy meidän pajukkopuhdistamona. Se nyt ei sinänsä ole metsäpuutarhaa alun perin tai tarkoituksellisesti, mutta se liittyy meidän jätevesien käsittelyyn. Ja sitten tässä etuoikealla on tätä varsinaista metsäpuutarhaa, ja mitä on sitten kehitetty metsäpuutarhakilloiksi ja näin poispäin. Ja no sitten tulee näitä harmaita palluroita tuonne metsään, eli siellä on meidän siitakeviljelmät tuolla metsässä, eli siitakkeiden ulkoviljelyä pölkyissä. Toki nyt sitten muitakin sienilajeja on kokeiltu ja jossakin määrin onnistuttukin, mutta se siitake on nyt se päällimmäinen, niin siitä on suunnitelma. Ja sitten ankat oli oikeastaan viimeinen näistä niin kuin paikkaan sidotuista suunnitelmista, eli meillä oli viime vuonna valtava etanaongelma, siis sekä lehtokotiloa että Espanjan siruetanaa, niin todettiin, että meillähän ei ole etanaongelmaa, vaan meillä on ankkojen puute. Permakulttuurivitsi ehkä. Niin sitten tein suunnitelma siitä, että miten me saadaan ankat tänne, ja rakensin Ankkalan tuohon, missä on tuo viimeinen pallura. Ja täällä ne nyt sitten kuljeskelee ja syö etanoita ja muita ötököitä ja tuottaa meille munia. Ja siellä on yhdellä emolla nyt 4 poikasta tuolla ja niin poispäin. Joo, no siinä kuvataan, että tietysti nämä lammet tuli sitten hyötykäyttöön, kun tuli ankkoja. Se ei nyt sitten siellä alkuperäisessä lampisuunnitelmassa oltu ajateltu ankkoja, mutta nyt sitten kun niitä lampia on, niin se tietysti oli ankkojen kannalta loistavaa, että niillä on tämä vesielementti ja jopa tämä iso lampi käytössä. Okei, mutta eli siinä nyt oli yksi näkymä siihen, että mitä niin kuin permakulttuurisuunnittelu voi niin kuin, käytännössä olla. Että sitten näiden lisäksi mä tein 4 tämmöistä niin sanotusti ei-paikkaan sidottua, jossa oli mukana yksi suunnitelma tähän Nordic Permaculture Academyn toimintaan liittyen. Yksi suunnitelma oli meidän aloittamaan podcastiin, eli Iso podcasti on tämmöinen podcasti, mitä Marian kanssa nyt ollaanko me tehty 5 vai 6 jaksoa, niin löytyy meidän kotisivuilta linkit sinne, niin sen suunnitelma ja sitten oli tämmöinen rumpusuunnitelma, eli että miten, tai että niin kuin permakulttuurisuunnittelua voidaan käyttää siihenkin tämmöisen niin kuin sisäisen muutoksen suunnitteluun tai sen sisäisen muutoksen kuljettamisen suunnitteluun. Ja 10. oli sitten tämä diplomipolku, eli tämän koko diplomipolun suunnittelu. Okei, täytyy klikkailla läpi tämä uudestaan, kun mä... Joo, ja nyt kun mä oon tuosta diplomista puhunut, niin tästä me oikeastaan tullaankin tähän, niin kuin, että mikä tämä permakulttuurin koulutuspolku on että oikeastaan niin kuin permakulttuuri on aika paljon niin kuin tämmöinen oppimispolku tai koulutuspolku. Ei tietysti pelkästään, ei ole pakko tällaiselle oppimispolulle lähteä harrastaakseen permakulttuuria, voihan sitä opetella ja opiskella muutenkin, mutta tässä nyt on yksi malli, miten tässä voidaan kulkea eteenpäin, alkaen tuolta niin kuin uteliaasta oppijasta. Ehkä jotkut teistä on siinä vaiheessa nyt, kun olette
tähän luennolle tulleet. Ja sittenhän aika moni, jotka opettaa permakulttuuria, niin pitää tämmöisiä permakulttuurin perusteet-kursseja. Mekin täällä Iso-Orvokki-niityllä ollaan pidetty niitä niin kuin viikonloppukurssina muutama kappale. Ja sitten on tämä aikaisemmin mainittu PDC-kurssi, joka on siis, jos se on intensiivikurssi, se on 2 viikon kurssi, mutta yhä useammin sitä pidetään niin kuin hajautetummin, niin kuin nyt tämä, mikä toteutetaan ensi syksystä kevääseen Espoon työväenopistossa, niin se on niin kuin hajautettu siihen runsaan puolen vuoden ajalle. Ja sitten tässä on tämä luupi takaisin, että periaatteessa näitä permakulttuurin perusteet-kursseja voi pitää ne jo sellaiset henkilöt, jotka ovat tämän PDC-kurssin käyneet. No, eihän tässä nyt ole mitään nämä on nyt vain niin kuin alan toiveita tai miten tämä niin kuin nähdään, mutta eihän siinä mitään kontrollia toki ole. Ja no sitten on olemassa tämmöinen nimenomaan tämän Rosemary Marrown pitkälti kehittämä permakulttuuriopettajakoulutus. Sitä nyt ei ole koskaan suomeksi pidetty, vaan se on Permaculture Teacher Training, joka on 11 päivän koulutuskokonaisuus, jossa fokus on oikeastaan niin kuin siinä, että mitenkä pidetään PDC-kurssi. Ja sitten on tämä permakulttuuridiplomi, ja silloin kun on suorittanut permakulttuuridiplomin, niin voi pitää PDC-kurssin, eli PDC-kurssin pääopettajalla pitäisi olla permakulttuuridiplomi suoritettuna. Ja jos nyt sitten ajatellaan, että mihin niin kun tällä diplomilla voidaan tähdätä, niin tietysti siihen, että voi opettaa permakulttuuria. Toki voi opettaa permakulttuuria ilman diplomia, jos on käynyt PDC:n, ja toi permakulttuuriopettajakoulutus on silloin suositeltava, jos se kiinnostaa. Voi tähdätä siihen, että on permakulttuurisuunnittelija, että ihan niin kuin noin ajattelee niin kuin kaupallisessa mielessä, että haluaisi suunnitella vaikka nyt sitten pihoja, paikkoja permakulttuuriperiaatteella. Tai sitten voi olla permakulttuurimentori, joka nyt sitten tarkoittaisi esimerkiksi sitä, että auttaa muita PDC:n suorittaneita tekemään tuo permakulttuuridiplomi. Tämä koulutuspolku on tämmöinen niin kuin kansainvälinen malli, jossa nyt voi olla pientä variaatiota eri maantieteellisillä alueilla, mutta että periaatteessa jo sieltä Australiasta lähtien on tämän tyyppisellä mallilla yritetty viedä permakulttuuria eteenpäin, eli sillä ajatuksella, että permakulttuuri menee eteenpäin mitä enemmän, sitä paremmin, mitä useammat siitä tietää ja mitä useammat sitä opettelee. Eihän sen tarvitse olla millään tavalla ammatillista, mutta joka tapauksessa niin pystyy omassakin elämässään permakulttuuria toteuttamaan, kun sitä opiskelee, ja tämmöinen polku on siihen sitten kehittynyt sitä tukemaan. Tuolla permakulttuuriyhdistyksen sivuilla on esitelty Suomessa toimivia permakulttuuriopettajia. Tästä nyt toki tai puuttuukin joitakin, mutta ehkä nyt nämä aktiivisimmat tällä hetkellä on tässä. Ja siinä nyt on noilla lyhenteillä vähän niin kuin kuvattu, että mitä taustoja, eli PDC on PDC, sitten toi PTT on se opettajakoulutus, mutta itse asiassa täällä esiintyy myös TPT, mikä on myöskin opettajakoulutus, ja jopa toi PEC on opettajakoulutus, ja sitten tuossa on toi permakulttuuridiplomi, eli meillä on tällä hetkellä Suomessa 5 henkilöä aktiivisena, joilla on permakulttuuridiplomi, että ne ei nyt ole tässä kaikki esiteltyjä, ja niistä 5 kolme on suomenkielisiä, eli minä ja Marja Nuora, ja sitten toi Lumia Huudanpää on suomenkielisiä permakulttuuridiplomin haltijoita. Kannattaa mennä tutustumaan permakulttuuriyhdistyksen kotisivuihin. Siellä tietysti voisi toivoa, että olisi paljon enemmänkin materiaalia permakulttuurista kuin mitä siellä on, mutta kyllä siellä nyt kuitenkin aika paljon on, ja nyt tänä vuonna varsinkin on aika hyvin aktivoiduttu tuossa niin kuin blogin puolella, eli kannattaa katsoa niitä artikkeleita
Siellä tietysti on kurssi-ilmoituksia ja muita, mutta siellä on meidän nykyinen sihteeri Elisa tehnyt useita haastatteluja permakulttuurin piirissä toimivista ihmisistä niin, ja metsäpuutarhoista ja näin poispäin, niin siellä on aika paljon uutta aineistoa, jossa ei ole vähän aikaan käynyt katsomassa tätä sivustoa. Ja, tietysti toivon, että liitytte jäseneksi ja, tota, ja, ja tietysti permakulttuuriyhdistys on avoin aktiivijäsenille, jotka haluaa tulla mukaan toimintaan. Ja tässä tulee tämä alussa mainittu sosiokratia mukaan, eli me pyöritetään permakulttuuriyhdistystä sosiokraattisella mallilla, eli mihinkä liittyy no, tietysti tämä tasavertainen päätöksenteko, suostumuspäätöksenteko, jossa kaikkia kuullaan. Ja sitten siihen liittyy tämä piirirakenne, jossa kukin piiri niin kuin omalla toiminta-alueellaan voi toimia mahdollisimman itsenäisesti, että ei olisi niin kuin semmoista keskusjohtoisuutta tämmöisessä pienessä porukassa, vaan kun tiedetään, mitä ollaan tekemässä, niin sitten tehdään vaan. Eli siellä on tällä hetkellä viestintäpiiri, tapahtumapiiri, jäsenpiiri. Sitten tuo festaripiiri on nyt näitä ikielofestareita varten, eli se on tavallaan, ehkä nyt voi sanoa väliaikainen piiri, mutta toki meillä on tarkoitus pitää festareita joka toinen vuosi. Koulutuspiiri pohtii permakulttuurikoulutusasioita ja sitten tuossa viime syksynä käynnistettiin tämä metsäpuutarhapiiri, joka on nyt vielä vähän muotoutumassa, mutta voi olla niin kuin tämmöisiä temaattisia piirejä myöskin. Sittenhän meillä on paikallisryhmiä, josta ehkä aktiivisin on tuo Turun permapiiri, mutta myöskin Pohjois-Pohjanmaalla, Etelä-Pohjanmaalla, Lapissa, Lahden seudulla, pääkaupunkiseudulla on ainakin niin kuin alkuja paikallispiireistä, paikallisryhmistä, johon tietysti voi mennä mukaan ja toivotaankin, että mennään mukaan. Ja nämä löytyy parhaiten tuolta Discordista, eli yhdistyksellä on Discord-palvelin, jossa noin eri kanavissa voidaan sitten eri porukoilla sitten käydä asioita läpi, niin tuossa on kutsulinkki Discordiin. Mä voin muuten tämän aineiston sitten lähettää teille, niin saatte sen siinä, mutta toi linkki on voimassa todennäköisesti vain viikon, että sitten voi pyytää sähköpostitse uutta linkkiä, jos tuosta myöhästyy, mutta sitten meillä on joka kuukauden 11. päivä on tämä permapiirit, eli nyt keskiviikkona seuraava, ja siellä sitten keskustellaan tai niin kuin ilman mitään luennoimista, ilman että kukaan luennoista ja alustaisi sen kummemmin, niin keskustellaan jostakin permakulttuuriin liittyvästä teemasta. Ja sitten meillä on varsinkin pohjoismaista yhteistyötä näiden koulutusasioiden puitteissa, ja sitten tämä Nordic Permaboards tarkoittaa niin kuin eri Pohjoismaiden ja Baltian maiden permakulttuuriyhdistysten hallitusten välistä tai keskuspiirien välistä yhteistyötä. Ja sitten tämän yhteistyöpiirin puitteissa nyt viime kevättapaaminen järjestettiin Karjaalla niin, että siinä olisi SKEYn, eli Suomen kestävän elämäntavan yhdistyksen ja biodynaamisen yhdistyksen ja Ikikaikusäätiön kevätkokoukset oli siinä samana viikonloppuna ja sitten yhteistä ohjelmaa, niin pyritään niin kuin näitä niin kuin samanhenkisiä porukoita tuomaan yhteen paikkaan, niin saadaan luotua sitten uutta sillä tavalla. Eli tosiaan niin ei tarvitse odottaa mitään vuosikokousta tai mitään muutakaan, vaan ilmoitelkaa vaan vaikka sähköpostitse tai minulle tai tuolla yhdistyksen sivuilla näkyy myöskin muut hallituksen ja keskuspiirin jäsenet, niin kehen vaan voi olla yhteydessä tai tuolla Discordissa ilmoitella itsestään, niin jos haluaa jollakin tavalla tulla toimintaan mukaan. Ja sitten mainostan tätä Ikielo-festaria, eli tosiaan heinäkuun viimeinen viikonloppu täällä Karjalohjalla. Nyt viime viikolla julkistettiin
ohjelma, niin käykää katsomassa tuolla ohjelmatapan alla löytyy, että siellä on 4 tai 5 rinnakkaisohjelmaa, että se on aika massiivinen niin kuin ohjelma siinä tarjolla. Ja ainoa haittapuoli siinä on se, että kaikkeen ei pysty osallistumaan, koska siinä on rinnakkaisohjelmaa, mutta tervetuloa sinne. Niin siellä on sitten mahdollisuus keskustella permakulttuurista kaiken maailman ihmisten kanssa ja olla työpajoissa mukana ja myöskin vierailla paikoissa, muun muassa täällä Iso-Arvokki-niityssä ja niityllä ja sitten tuossa Vaunumäellä ja parissa muussa paikassa täällä voi sitten vierailla. Eli permakulttuuri tarjoaa menetelmiä ja työkaluja kohti kestävää tulevaisuutta. Ja toivottavasti nyt sitten saitte jotakin johdatusta siihen, että mitä permakulttuuri on. Ja joo, no nyt tuossa ei luennon aikana kukaan kehdannut kysyä mitään, mutta me voidaan tässä vielä ottaa kysymyksiä tai voin vastailla kysymyksiin, jos jollakulla on mielen päällä jotakin.